Hello! Tämmönen video nyt tältä päivältä. Siellä kun tuntuu olevan sitä järkilailla viisasta sakkia siellä päässä sitä katselulaitteistoa, niin kertokaapa viisaampana minulle tyhmälle, että mikä se on tämä? Tässä on möykky. Ja veivi. Ja tällä tavalla tämä toimii. Minä en ole tälle keksinyt muuta nimeä kuin Mikätin. Tämä on jonkun kaltainen rompe, ehkä. Mutta nyt kaikki kotitarvenerot siellä piässä. Kysymys teille. Mikä tämä on? Tämä on oikeastaan aika mielenkiintoinen kädentaitojen näyte. Mutta mikä on tämmöisen vehkeen nimi? On yhdestä puusta tämä alaosa tehty ja sitten siihen on tämä veivihässäkkä liitetty. Tämä oli pakko osto, minä löysin kirpparilta tämän. Maksu peräti 2 €. Mutta se oli niin hienoa puuntyöstä jälkeen. Joku oli osannut ihan oikeasti tehdä jotakin. Vaikka minä en tiedä, että mikä tämä on, niin se oli pakko ostos siihen hintaan. Että tämmönen mikätin oli tämä. Tai vaihtoehtoisesti rompe. Ihan hauska. Hauska kapinen noin niinku ylipäätään, vaikka ei sitä nyt, ei täällä voi mitään tehdä, mutta ihan ovela. Tämmönen oli tämä video. Valitettavasti.